Tutkitaan seuraavaksi tarkemmin SI-järjestelmän perusyksiköitä. Sieltä löytyy 7 erilaista perussuuretta, joista ensimmäisenä on mainittu pituus ja sen meille hyvinkin tuttu yksikkömetri. Sitten on massaa ja sillä on yksikkönä kilogramma. Se on vähän erikoisempi, kun siinä on se etuliite kilo mukana, mutta pärjätään sen kanssa näin. Aika, sen perusyksikkö on sekunti. Sitten on sähkövirta, jonka perusyksikkönä toimii ampeeri. Sitten on lämpötila ja sen yksikkönä on kelvin. Se ei ole meille ihan niin tuttu yksikkö, mutta lohdullista on se, että 1 aste on sama sekä celsiuksena että kelvineinä, joten meidän on vähän helpompi käyttää niitä sitten, kun me tehdään laskuja. Sitten täältä löytyy vielä valovoima ja sen yksikkö on kandela ja sitten ainemäärä ja sen yksikkönä moles. Kemiassa sitten mooleja tarvitaan. Tässä siis kaikki SI-järjestelmän perussuureet, mutta ehkä huomaat, että sieltä puuttuu joitakin semmoisia tuttuja yksiköitä, esimerkiksi litra. Palataan siihen hetken päästä, että mikä on esimerkiksi litran asema. Ja SI-järjestelmä ei toki ole ihan kaikkialla käytössä. Esimerkiksi jos tilaat valtameren toiselta puolelta jotain tuotteita, niin voi olla, että siellä onkin annettu unsseina tai paunoina tai jalkoina erilaisia mittoja. Mutta tieteessä varsinkin SI-järjestelmää ja näitä yksiköitä pyritään käyttämään, jotta ne on sitten vertailukelpoisia ne tulokset. Ja miten näihin on päädytty ja mitä tarkoittaa vaikka 1 metri, niin silloin kauan aikaa sitten Ranskassa niin alun perin platinasta valmistettiin metrin mitta, joka oli tasan 100 senttimetriä pitkä. Mutta nyttemmin kun mittaustarkkuus on parantunut, niin metri pystytään nykyään määrittelemään valonnopeuden perusteella. No, näistä perussuureista saadaan sitten johdannaissuureet, eli esimerkiksi nopeus, niin sitä mitataan niin, että meillä on matka tietyssä ajassa. Eli esimerkiksi metriä sekunnissa tai vaikkapa autoilijoille tai pyöräilijöille tutumpi kilometriä tunnissa. Sitten löytyy esimerkiksi tiheys, vaikkapa betonin tiheys, eli kuinka paljon se painaa tiettyä tilavuutta kohden. Ja sitten muun muassa voima on tällainen johdannaissuure. Ja sitten näiden lisäksi meillä on käytössä myös paljon lisäyksiköitä, koska se tekee asioiden ilmoittamisesta paljon helpompaa. Meille tuttuja näkyy tästä esimerkiksi minuutit, tunnit, vuorokaudet ja vuodet, eli ei käytetä aina sekunteja. Olisi aika hankala kertoa vaikka opiskeluaika sekunteina, kun se on vaikkapa 3,5 vuotta. Ja sitten täältä löytyy se litra, joka tuossa alussa jo mainittiin. Eli litra on käytännössä 1 kuutiodesimetri. Mutta me esimerkiksi maitopurkkia ostettaessa aika herkästi käytetään sitä litraa eikä tuota kuutiodesimetriä.